Jokainen on yhtä osaamisensa kanssa. Osaaminen sitoo hänet ammatilliseen yhteisöön. Osaamisen merkitys syntyy siis suhteessa ympäröiviin ihmisiin ja asioihin. Käsitys osaamisen tasosta riippuu ympäristöstä, jossa osaamista käsitellään. Osaaminen voi osoittautua riittämättömäksi tai vanhentuneeksi. Osaamisen kehittämiseen kuuluu poisoppiminen vanhasta. Poisoppimisen taito on yksi asiantuntijan suurimmista haasteista. Toisaalta vanha tapa tehdä asioita voi osoittautua edelleen parhaaksi kyseisessä kontekstissa. Ensimmäinen jalo totuus poisoppimisesta. Aito poisoppiminen tapahtuu aina henkilön omasta vapaasta tahdosta, silloin kun hän kokee muutoksen riittävän merkityksellisenä. Muutokseen tarvitaan motivaatiota ja positiivinen tunnelataus. Luova loikka edellyttää siis henkilön heittäytymistä haasteisiin. Apua voi olla mentorista, joka toimii poisoppijan ajatusten peilinä. Toinen jalo totuus poisoppimisesta. Poisoppimisen taito kuuluu asiantuntijan työkalupakkiin. Ei ole osaamista, jota ei tarvitse päivittää. Kun hyväksyy poisoppimisen, myöntää samalla sen, että on käyttänyt aikaa turhan asian oppimiseen. Poisoppiminen voi horjuttaa minäkäsitystä ja se voi johtaa identiteetin tai statuksen menettämiseen. Siksi poisoppimisen taito on yksi asiantuntijan suurimmista haasteista. Kolmas jalo totuus poisoppimisesta. Poisoppiminen on oikein toteutettuna voimannuttava ja innostava kokemus. Poisoppiminen alkaa oman osaamisen tietoisesta ja tavoitteellisesta pohdinnasta, jota seuraa käsitteellinen muutos. Sanat ovat käyttöliittymä osaamiseen. Osaaminen tulee näkyväksi, kun se kuvataan sanoin, eli osaamiselle annetaan nimi. Samalla selvinnee osaamisen taso. Neljäs jalo totuus poisoppimisesta. Aina ei tarvita poisoppimista. Monesti riittää uuden oppiminen, uudelleen oppiminen tai osaamisen kehittäminen. Jo osaamisen pohdinta ja osaamisen nimeäminen ovat osaamisen kehittämistä. Vanha tapa tehdä asioita voi osoittautua edelleen parhaaksi kyseisessä kontekstissa. Hyödyllistä ja toimivaa ei tule hylätä, eikä tietomäärää kasvattaa ilman perusteluja.